niin, meillä on tässä 4 erilaista rinkkaa ja näytetään nyt, että minkälaisia erilaisia säätömahdollisuuksia on sillä selän korkeudella. Mitäs sieltä, Heidi, löytyy? Tästä rinkasta löytyy tällainen tarra ja se sujautetaan tuolta pois. Eli täältä saa sitten selän pituuden mukaan valkata itselleen sopivan korkeuden. Ja sitten tässä Haaklöpsissä on hiukan yksinkertaisempi mekanismi, eli nämä irrotetaan ja sitten tuolta katsotaan sopiva pituus. Siinä on tämmöinen pituusasteikko. No right. Siellä on Anu? No joo, täällä kaikassa on myös tällainen tarrasysteemi tässä ensin ja sitten sieltä alta paljastuu tällainen säätö, minkä saa sitten vielä tosta laitettua sopivaksi ja tarra tohon päälle on selkää vasten mukava. Ja sitten tässä perkanssirepussa kanssa ensin tarralla saadaan tosta auki ja sitten täällä on tällainen metallinen klipsu, mitä voi sitten liikutella noissa lenksuissa sen mukaan, että minkä mittainen se oma selkä on. Mutta aika yksinkertaisen oloset kaikissa loppujen lopuksi. Pystyy ihan niinku reissun päälläkin säätää hyvin, jos se tuntuu, että ei tunnukaan selä hyvältä. Ja kyllä se selän pituuden säätäminen kannattaa aina. Siinä voi olla merkittävä ero siihen kantomukavuuteen.